Hei, se oli vei. Tervetuloa Hämeenlinnan ammattikorkeakoulun rakennustekniikka-osastolle. Oh. Nimeni on Vellu ja yhdessä sukellamme rakennusmestarin ihmeellisen maailmaan. Kerronpa hiukan itsestäni. Opiskelijalla, kuten itsekin olen, on hyvä olla monia erilaisia harrastuksia. Näitä ovat esimerkiksi kirjoittaminen, Kokkailu. harrastuksiin kuuluu myös luonnon keskellä kävely. Eihän minun tänne pitänyt mennä. Sijainti koululla on mitä loistavin. Helsinki lännessä, Tampere eteläpuolella. Olen siis kaiken keskipisteessä. Täällä on myös paljon iloisia ihmisiä ja useita hyviä ravintoloita. Ja mikä parasta, myös hyvät liikennemahdollisuudet. Täällä on historiaa. Hyvät liikuntamahdollisuudet. Kiitos seurastanne ja nähdään taas ensi jaksossa.